Et esimesed koerad on nüüd kuuletusosa lõpetanud ja Külli soov siis koeraga Pollinger. Koira on koko suorituksen ajan hyvässä dietissä. Et koer on kogu suoritusaja hea instinktitasemel, mutta sen seuraaminen on virheasentoinen kaikissa seuraamismuodoissa. aga tema kõrvalkõnni asend ei ole korrektne kõikides kõrvalkõnni osades. Ja seuraamisessa siinä perusasennossa on muuten suora tarkkaavainen, mutta se hieman vinkuu. Kõrvalkõnni algasendis on ta muidu otse ja tähelepanelik, aga veidikene häälitseb. Ensimmäisellä suoralla sen paikka on hieman edessä ja se estää voimakkaasti ohjaajan etenemistä. Esimesel sirgel tema kõrvalkõnni asend on veidikene ees ja ta takistab koerajuhi liikumist tugevasti. Täyskäännöksen se tekee vielä riittävän tiiviisti, mutta sen jälkeen se korjaa aavistuksen verran sitä seuraamispaikkaansa. Toisella suoralla se ei ole yhtä paha kuin ensimmäisellä. Täispöördet teeb ta veel tihedalt ja seejärel ta parandab ka oma kõrvalkõnni asendit ja teisel sirgel ei ole see enam nii hull nagu esimesel. Se on oikeille käännöksissä, se on tiivis ja tarkkaavainen ja toinen täyskäännös on riittävän tiivis, pysähdys on ok. Parempööretel on ta piisavalt tihedalt koerajuhi juures, teine ümberpöörd on tihedalt ja peatumine on korrektne. Kokonaisarvosana tänä päivänä seuraamisesta on hyvä. Hinne täna kõrvalkõnni eest on hea. Liikkeestä istuminen. Liikumise pealt istumine. Perusasennossa se on suora ja tarkkaavainen. Valmistavalla osalla se estää. Algasendis on ta otse ja tähelepanelik, ettevalmistavas osas takistab koerajuhti. Ja istumakäskyyn se reagoi nopeasti, istuu täsmällisesti, mutta se on hieman vinossa asennossa tästä seuraavasta paikasta. Istukäsu täidab ta kiiresti, on istudes tähelepanelik, aga jääb veidike vittusesse asendisse, mis on tingitud sellest ettevalmistavast osast. Arvosana on hyvä. Hinne hea. Juoksusta maahan menon juoksutulo perusasennossa se on suora. Liikumise pealt jooksu pealt tamamine ja juurde tulek algasendis koer on otse. Valmistavalla osalla se estää. Ettevalmistavas osas takistab. Reagoi käskyyn nopeasti, mutta se on hieman vinosasennossa. Käsklusele reageerib kiiresti, aga jääb veidi viltusesse asendisse. Luoksetulo käskyä se hieman ennakoi. Juurde tuleku käsku veidikene ennetab. Edessä se ei ole täysin suorassa ohjaajan edessä, vaan se on hieman toislaitaisesti. Et ees istudes ei ole ta nii-öelda päris korrektselt koerajuhi ees, vaid veidikene jääb kaugemale või viltu. Päätös vielä riittävän energinen. Kõrvale tulek on veel piisavalt energiline. Arvosana hyvä. Hinne hea. Juoksusta seisomaan ja luoksetulo. Perusasennossa se on tiivis tarkkaavainen. Valmistavalla osalla se estää. Jooksu pealt seisma jäämine ja juurde tulek, et algasendis on ta tihkelt koerajuhi kõrval ja tähelepanelik, ettevalmistavas osas veidikene takistab koerajuhti. Se reagoi käskyyn täsmällisesti. Luoksetulossa se on vielä riittävän energinen, mutta se jää ohjaajan edessä hieman kauas. Käsklusele reageerib koheselt, juurde tulek on veel heas tempos, aga koerajuhi ette jõudes jääb ta veidikene kaugele. Päätös kunnossa, arvosana hyvä. Harjutuse lõpp on korrektne, hinne on hea.
energinen meno. Aporti toomine tasasel maal, koer läheb esemele järele energiliselt, Sen paluu tulisi olla vielä energisempi. aga tagasitulek peaks olema veelgi energilisem. Ja edessä sen tulee olla tiiviimmin ohjaajan lähellä. Ja ees istudes peaks ta olema koerajuhile lähemal Ja kapula pito tulee olla vielä rauhassa. ja eset peaks hoidma veelgi rahulikumalt suus. Suoritus hyvä. Hinne hea. Hyppynouto. Silloin molemmat ylitykset hyvin ilmavat. Eseme toomine üle tõkke, mõlemad hüpped on nii-öelda varuga. Se ottaa kapulan riittävän nopeasti, Ta haarab esemest piisavalt kiiresti, mutta sen tulisi luovutuksessa olla vielä rauhallisempi. aga iset loovutades peaks ta olema veelgi rahulikum. Ja päätöksessä hieman energisempi. Ja harjutuse lõpus veel energilisemalt kõrvale tulema. Arvosana hyvä. Hinne hea. Estenouto. Aatupik, tõkke ületamine. Tässä se ylittää molempaa suuntaan ja ottaa kapulan vielä riittävän täsmällisesti. Siin ta ületab A-takistuse siis mõlemas suunas ja võtab veel piisavalt korrektselt eseme. Kokonaisuudessa sen tulisi olla energisempi. Aga tervikuna peaks olema veelgi energilisem. Arvosana hyvä. Hinne hea. Ja eteen lähettäminen. Edasisaatmine. Valmistavalla osalla se estää. Ettevalmistavas osas ta takistab koerajuhti. Ja tässä se eteen meno tulisi olla kokonaan samalla nopeudella loppuun saakka, käsky saakka. Ja edasiminek peaks olema siis sama tempoga kuni siis käsu saamiseni. Se reagoi käskyyn riittävän nopeasti. Maassa se on rauhallinen, päätös kunnossa, arvosana erittäin hyvä. Ta reageerib lama käsule kiiresti, harjutuse lõpp on korrektne ja hinne on väga hea. Paikalla häiriöalasena on virheetön. Lamamine häiritud olukorras on vigadeta. Kokonaisarvosana on hyvä, 82. Ja kokku on täna hea 88.